Lapin yliopisto on kuulunut minun elämään ja vuodesta 2004, jolloin tulin opiskelemaan tänne teollista muotoilua. Ja sen jälkeen olen suorittanut myös toisen maisteritutkinnon sisustus- ja tekstiilimuotoilun maisteriohjelmaan. Ja näiden kahden maisteritutkinnon jälkeen jatkoin suoraan jatko-opintoihin ja teen parhaillaan taiteellista väitöskirjaa. Minun kokemus Lapin yliopistossa opinahjona on sellainen, että se on hyvin sopivan lähestyttävä ja henkilökuntaan. Ja opiskelijoiden välit on hyvin sellaiset luontevat ja apua saa aina kun tarvii opintojen aikana. Ja Rovaniemi opintokaupunkina on aivan mahtava, että tänne on helppo ollut jäädä ja jäädä myös rakentaa elämää opintojen jälkeen ja omaa uraa. Ja kaupunkinahan tämä on sellainen, että tämä on keskellä Lappia, tästä on lyhyet matkat ihan pohjoiseen, mutta myös sitten omille synnyinseuduille.